15. Lähtö 9 päättää Toto 65. On kultajousen nimikko lähtöryhmä eläminverisille 2020 metriä enintään 55 000 euroa tienanneille. Lähtöauto on liikkeellä ja lähtö ajetaan aina käsiohjelman mukaisena. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään lähtölaukko numerolle 8 Axel Winde. Sisältä 1 Conway Cotter puolustaa johtopaikan. 2 Luca Gutti Quadrosen rinnalla ja 3 karteeseen 5 Correct VF. Johtavan takaa hakee asemat 9 Ervjet ja sitten toista rataa toisena 3 Hades. Kolmannella myös kierrossa 6 Ernas King. Toista rataa seuraavana 4 Prime Line, kun nyt 5 Correct VF etenee numero 1 Conway Cotter ulkopuolelle. Johtavan takana 9 Ervjet ja sitten puolestaan Correct VF ottaa vauhtia pois toisella sisälle 3. edennyt 11 Kugalla. Avauspuolikkaan tempo on 12.0. Neljäs sisällä 4 Prime Line, toista rataa toisena 2 Luca Gutti Quadro, mutta Antti Teivainen kääntää sen nyt kolmannelle ja etenee Luca Gutti Quadrolla johtohevosen ulkopuolelle. Kolmannessa ulkona näin 3 Hades. Hylätään 8 Axel Winde, Henrian Bolström syy liiat laukat. Viides sisällä 12 Kvikator, neljännessä ulkona on 6 Ernas King ja viidenteen ulos vaihtaa 7 Might Be Romeo. Sitten toisella radalla päättää porukan 10 Indiana Jones. Kultajousen nimikko lähdössä 6-5 päätöksessä etusuoralla täyteen kierroksen väliaika. Se on numero 1 Conway Cotter lukemissa 16.3 päälle 20. Kymppiä rauhoitettiin vauhti toisella puolikkaalla, kun kirilenkki käyntiin 2 Luca Gutti Quadro johtohevosen ulkopuolella. Toinen pari 9 Ervjet 5 Correct VF. Kolmas pari 11 Kugalla 3 Hades. Neljäs pari 4 Prime Line 6 Ernas King. Viides pari 12 Quikator 7 Might Be Romeo ja porukan hän toisella 10 Indiana Jones. 700 metriä matkaa maaliin, kun takasuora aukeaa viimeisen kerran. Viidennestä ulkoa kiriin 8 Might Be Romeo, sen perään 10 Indiana Jones. Kärjessä kuitenkin 1 Conway Cotter jatkaa edelleen ja 14.3 on 3.500 sen väliaika. Kolmannelle pyrkii myös 3 Hades, mutta sillä ei tällä hetkellä maisema oikein vaihdu, kun kärjessäkin toki ollaan lisätty kyytiä 2 Luca Gutti Quadro johtohevosen ulkopuolella. Laukkaa 7 Might Be Romeo, kolmannelle nostaa 5 Correct VF, sitten on saanut myös parempaa potkua 3 Hades, tulee nyt jo kirissä neljännellä. 9 Ervjet puolestaan johtavan takana vielä pussissa. Samoin 11 Kugalla. Loppusuora aukeaa kärjessä 1 Conway Cotter. Takana 9 Ervjet. Sisäradassa imua 11 Kugalla etenemässä kolmanneksi. Sitten Luca Gutti Quadro ulkoa yrittää myös 3 Hades, mutta 1 Conway Cotter hallitsee. Ervjet toisena. Kugal hilautuu kolmanneksi. 1 Conway Cotter. Yksitoista, viisi viimeiset 500 metriä, lähdön 10 esittelyyn aikaa 7 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 1 Conway Cotter ja Jarmo Saarela 14.2.
esittäytymässä yhdeksännen lähdön yhteistyössä Kulta Jousi kanssa voittanut yksi Conway Cotter. Kaukosokkainen Joensuusta omistaa Timo Korvenhevon hevosen valmentaja Jenna Arpiainen hoitaa Kaukosokkainen myös kasvattaja. Ja Jarmo Sairala ohjastaa voiton tuloksella 14-2 Conway Cotterille kauden avausvoitto. Onnittelut. Kulta Jousi nimikkolähdön sankarit ovat numerolla 1 matkaan lähtenyt Conway Cotter ja Jarmo Saarela. Timo Korvenheimo on hevosen valmentaja ja Kauko Sokkanen omistaa. Sieltä saapuu jamppa niin kepeällä askeleella. Onneksi olkoon. Kiitos. Miten se tulikin noin notkeasti? No se tulee aina. Just joo. No jamppa, Conway Cotterin kanssa keulaa ja sait vähän niin kuin vauhtia säädellä mieleiseksi. No joo, saatiin yllättävän helposti keulat ja sai sitten ajaa ihan rauhassa ja viimeiselle kiekalle lyötiin sitten vähän kaasua lisää. No viimeinen 511.5, miten herkästi irtosi? No joo, kyllä se on hyvässä kunnossa ja oli oikein magian tuntunut, että kyllä se aika helposti irtosi. No tämä oli nyt 4. startti talvitauolta, niin mitä Timo Korvenheimo hevosesta sulle kertoo? No ei sen kummempaa, että se on mennyt koko ajan tartti tai tieppäin nyt. Kouvolassakin se oli jo oikein hyvä, mutta yksi pääsi vaan selästä tulemaan, että ajoi vähän turhan kovaa sen viimeisen takasuoran sinne. Tänään kaikki onnisti. Tänään meni hyvin. Jamppa, ohjastajista, niin kuka sun mielestä on kovin vastus? No vähän kaikki. Nyt pitää sanoa joku. No minkä? No Santtu ja Hannu ja Moilan. Mikä niistä tekee? Kaksi ensimmäistä ymmärrän, mutta entäs toi joku? No se on jotenkin, en minä ymmärrä, mutta se aina ajaa ohi ja nauraa mennessään. Ei muuta kuin suuret onnittelut Conway Cotter ja Jamppa Saarela. Kiitos. 3 minuuttia, nyt aikaa lähdön 10 esittelyyn. Tuloeristyslehdessä 9-1 Conway Cotter, 9 RVZ ja 11 Kugal. Kaksi minuuttia aikaa lähdön 10 esittelyyn. Toto tulokset 9. Voittaja 1 Conway Cotter kertoimella 6,31.